Moikka! Moikka vaan me kaikille, oon Krisu ja tänään me pelataan The Sims 4 uudelleen. Odottakaa, pistän tuota ääntä teiltä pienemmälle vielä. Niin. Ja iteltäkin. Niin, The Sims 4 peliä ja me tehdään esittely semmoista lisäosasta kuin kukoistava koti, lisäosa. Ei tää on lisäosa. Tää on kitti. Tää on viimeinen tavarakitti kaikista ja joo. Ja mä oon vähän myöhässä tänkin kanssa. Kyllä. Eloatilan hylppöydät ja jopa kevyet valaisimet saavat uutta eloa luovien kasvien myötä. On helppo olla vihreä. Ruukku ja amppelikasvit muuntavat minkä tahansa huoneen pieneksi palaksi paratiisia. Värikäs kasvillisuus ottaa jopa verhojen ja seinäkoristeiden roolin. Vihreiden värien moninaisuuden keskellä simit voivat tuntea elävänsä kasvihuoneessa palaluontoa sisällä. Tämä oli jotenkin vähän palaluontoa sisällä. Täytä simiesi koti iloisilla, rauhallisilla kasveilla. Näyti vehreistä ja rauhoittavista ympäristöstä, joka pursuaa yllättäviä lehteviä yksityiskohtia ja luonnon kauneutta. Voitte itse lukea tän vielä, paussatkaa vaikka tää video ja lukekaa nää. Ja sitten tässä on nää kuvat, paussatkaa video, jos te haluatte lukea nää kuvat. Tai lukea nää kuvat, katsoa nää kuvat. Tässä on tää kuva. Edessä tää kuva. Paussatkaa vaikka tää video, jos te haluatte katsoa tätä. Tai tätä kuvaa. Juu, okei. Me mennään varmaan nytten. Nytten mennään. Pelaatko kiltisti? En. No mä pelaan. Niinkin tän on vaan Q1. Ja mun kuorihaasteeseen voi vieläkin edelleenkin osallistua. Minä en nyt muista, oliko se joku hashtag NovaQ1. Jos te kerrotte hashtag NovaQ1 siihen kuvaukseen, te voitte osallistua mun kuorihaasteeseen. Ja mun kuorihaasteesta löytyy ihan oma videonsa. Video löytyy tosiaan tuolta mun kanavalta kuvan selaa. Siellä on tarkemmat ohjeet. Siitä on jo aikaa, kun mä sen kyseisen jutun tein, mutta no ihan sama. Ja viimeis me tehtiin tällä takakumpulassa, tällä tontilla se juttu kyllä tehtiin tällä tontilla. Nyt mennään vaikka Nefcrestiin tänne jonnekin tontille, sanotaan täältä vaikka toi. Ja tosiaan kukoistava koti lisä kitti on Originissa 4,99 €, eli 5 €. Ja jos te haluatte ostaa tän itse, niin suosittelen, että te ehkä katsotte tätä videota ja katsotte tätä vasta sitten, kun olette itse nähnyt ne kaikki tavarat. Niin tässä on spoileri alert. Tällainen niinku juttu, että varoitan teitä siitä. Muista ajan, kun tää oli iso asia. Tämä oli iso tontti. Ainakin mulla tää oli. Tää oli mulle iso tontti. Ei tää mulle nyt kyllä aina ole iso tontti. Okei. Kiitit. Miksi teet seinät läpi? Mut tää on ihana. Tällainen, mä en osaa sanoa. Ulos kuuluu. Tää kuuluu niinku ulos jollekin seinälle. Ulokona. Joo. Sitten on tällainen. Tää on tällainen lasi.
lasijuttu. Tässä on niinku kukki tolle ja saattaa olla, mä en siis on varmaa, että tuo saattaa olla ehkä vettä, jossa toi on, tai ja toi, ja toiki, ja toiki, ja itse asiassa toi, toiki, ja toiki, no en mulla, sen mä tiedän. Tää on niinku teepurkkeja. Tässä on mitä mä luin. Niin, nää on teepurkkeja, joihin on kasvatettu kasveja. Katsotaan nyt tästä kategoriasta nämä välit. Perus. No ei oo hyvä. Siis nää teepurkit ja toi ihme hylly, missä noi on, vaihtaa väriä. Tässä toi lasi muuttuu. Ehkä toi vihreä, niin se on oikein vihreä. Hetkonen, huomaatteko, että näistä on aika samat värit? Tää on vaalea. Tää näyttää ihan modilta. Pistää vaikka tässä tää toisesta kitistä tullut seinä. Kotikeitaosta tullut seinä. Ja toi latti ehkä. Tää on kans tullut kitistä maaleskeittiö. Olettaisin, että kitin nimi oli siinä, muista enää. Verhot. Uudet. Hot. Täällä näkyy muista kiteistä sitten asioita. Kans. Tää on hieno. Kattokaa tätä nyt. Tää on niinku tällainen kasvitelinen. Meillä on ollut tän tyyppinen. Mut se oli semmonen puinen. Vittu. Ja se oli monta hyllyä. Tasoa. Ja se oli ympyrän mallinen. Mut tällainen, missä pystyisi pitää kasvia. Sitten on tullut tällainen. Tää on kasvi, jota mä aika katsotaan pussissa. Mut tää on tällainen... Hetkone, tän takana. Mikä tämä on? Onko tässä nimessä tyyli jotenkin ehkä terapeuttinen fiikus? No en mä tiedä, ei siinä ole näköjään. Sitten on tämmönen. Tällainen. Nää on ehkä tämmösiä kaksi ulkojuttua ehkä laittaisin. Tää on ehkä sisälle jonnekin pöydälle kuuluva. Tästä ei ole niin varma. Tää ei varmaan kuulu pöydälle. Tää kuuluu ihan selkeästi pöydälle. Tää. Muistakaa katsoa ensin vaikka nettineuvoa video, jos haluatte tietää kooteista. Ja joo, käykää katsoa se toinen video, niin saatte tietoa siitä sitten enemmän. Ja tässä on nytten kaikki kasvit. Mä teen kohta niinku reaktion näihin. Mä niinku vaan nyt teen tästä... Laitan nämä kaikki tähän ja arvostelen nämä sitten, kun mä oon kattonut, että mä oon kattonut kaikki. No niin, vaikuttaisi siltä, että olemme katsoneet kaikki. Ei olla. No niin, nyt vaikuttaa siltä, että me ollaan katsottu kaikki. No niin. Okei, arvostelu. Hyllykkö. Tää on tällainen ihan mukava. Tähän vaan laittaa tavaraa vähän enempi. Näitä mitä tässä nyt tuli. Pystyykö siihen laittamaan silleen enemmän? Onks tää muka niinku ainut maksimi, mitä tohon saa laittaa tavaraa? Ei. Onks tää nyt Sims parhaimmillaan? Kattokaa, miten lähekkäin me saadaan näitä tavaroita. Miten tää hylly siis kuuluu laittaa? Näin.
olettaisin. Ehkä silleen, hetkone, se on tavallaan oma juttu. Siellä on kissa oikeassa elämässä. Ja tämän tyylinen hyllykkö. Niin kääntäkää se hylly, niin kuin siinä tälle lasit. Niin kääntäkää se näin. Okei, siis tää hylly on kiva, koska siihen saa tavaroitakin noin lähekkäin. Otetaan vaikka tämä nytten kanssa tästä. Tää on tällainen... Tässä on pihlajan oksia. Ne on ehkä pikkusen huonosti laitettu, koska kattokaa tästä. Tuolla, toi litte. Sitä varmaan katsotaan tästä normaalisti. Varmis kaikissa. Sitten se on tällainen pihlajan oksa. Toi joku ruusu. En mä tiedä. En voitte valaista mun asian suhteen, jos tiedät enemmän. Ja sen tulee eri värejä niinku... No tää on nyt varmaan niinku semmonen abouttiin normaalit kasvit. Ja... Tää on tämmönen hauskaa vähän niinku vuodajoissa tullu, mutta se on vaan uudella tavalla tehty. Ja sit voi tehdä jotain, se on aika siistii. Ja ihan kiva. Sitten on tämä. Tällainen, tossa on niinku kasvi, sit siinä on valo, sit on kasvi ja sit on taas valo. Aika erikoinen. Sitten tämmönen pöytä. Tää on pöytä. Oota. Joo, se on pöytä. Kyllä. Sitten on tämä. Tää on tällainen... Tällainen, mihin kanssa pystyy laittamaan tälleen. Tää on nyt kasvi, tämä käytän kaikissa. Noihin kolmeen tasoon pystyy olettaisin laittamaan. Sitten on tämä. Tämähän me katsottiin, että on tällainen hauska tommoset jalat. Sitten siinä on kasvaa niinku mandariineja. Tääkin on pöytä, mä vasta nyt tajusin. Vai onko? Oh. Se on niinku pöytä. Mehän katsottiin täällä olevat asiat, joten näitä ei tarvitse katsoa, kun vaan tää valo. Sitten tää hyllykkö tässä, katsotaan tarkemmin. Siellä hyllyssä on näköjään jotain puteleita, sit siellä on tuota... Kukka. Ja se lentää. Ei se ole joku ketjulla siinä. Sitten tossa, siis toi kukka, se on ketju. Sitten tässä on tällainen kiva roikukasvi. Tuolla on joku amppeli, joka ei ole niin amppeli. Sitten tässä on tollasia kukki. Lasissa on kukka ja sitten tollasessa ihmeputelissa kukka. Sitten on tällainen. Tällainen jättimäinen kasvijuttu, jota mä tuun varppina käyttäen vasikana. Ja sitten kasviverhot. Näitä kyllä voisi käyttää esim. Tälleen. Katsokaa, kun teette tälleen. Mä nyt teen tähän tällaisen jonkun sortisen kasvihomman taas. Niin kattokaa. Tää on siis oikeesti tarkoitettu, jos haluat niinku... Tää on vaikka lumisten vuorten maa ikkuna. Laitetaan pari siitä. Niin tällainen. Siellä oli jotain puteleitakin takana. Jossa on kans kasveja. Missä nyt ei ois kasveja, mutta tätä voi käyttää monessa asiassa. Esim. Tässäkin. Jos miettikää niinku tällänen. Tai tällänen. Tää on niinku kunnon kasvihullun asuntoja varten. Ja mä oon kasvihullu. Mä tykkään, niinku siis oikeassa elämässä mä en nyt
tavallaan ole mikään kasvihullu, mutta ne on kiva lisätaloissa. Mä itse pidän erittäin paljon siitä. Minä nyt kokoan teille tähän tällaisen jutun. Ja jos te huomaatte, niin nämä kaikki asiat, mitä tässä nyt näkyy, on jotenkin mätsäävissä toisiinsa, koska jos siitä saa tällaisen. Pysykö mun tehdä teille joku... Mä katson kuinka nopea sekunti tai ehkä vaan nyt kuinka on tätä kuvattu. 15 minuuttia. Mä voisin tehdä teille semmosen pienen kasvihuoneen, jos te välttämättä haluatte. No en mä ehkä tee, mutta siis täällä on niinku eri asioita voi soveltaa, eli lisäreistä. Esimerkiksi ihan peruspelistäkin tämä. Teollinen seinä. Tää on teollinen. Ympäristöeläinenkin teollisuus. Ei sitten. Älkää käyttäkö tätä seinää, jos ette halua teollista. Esim. Tää. Tää on tosi mukava. Ja tää sopii aivan tosi hyvin. Varsinkin tää. Tai tää. Ja sitten tähän lattiaksi ehkä sopii duunipäivästä tämä. Tääkin sopii. Tämäkin. Tääkin. Että myöskin tääkin. Nää on tehty sopimaan kaiken kanssa. Entäs modi? Miten modi? Miten niinku tällainen modi-lattia toimisi? Tää ei ehkä. Mutta tämä. Tässä on teille nytten. Olkaa hyvä. Jos harkitsette tämän ostamista, niin voitte nyt tehdä virallisen päätöksen. Ja tässä se on. Tässä on kaikki tavarat, mitä siitä tuli. Mä laitan ne vielä silleen. Tässä yksi. Tässä on kaikki tavarat. Ja jokainen, mä laitan tänään silleen, että nää näkyy silleen, että kaikki on yksitellen. Näkyy tarpeeksi hyvin. Että mitkä on yksit omaa tavaransa. Tässä. Kaikki mitä tässä tulee on tässä. Tuo on vielä huomio tuolla. Siinä oli teille. Kiitos katsomisesta ja se olisi tällä erää. Morjens. Ja mä toivon, että te tykkäsitte ja painakaa peukkuu tälle videolle, jos te haluatte Sims Let's Play vaikka Strangervillestä. Joo. Hei, toivottavasti te tykkäsitte, se olisi tältä erää morjensta ja mä tuun tekemään Simsia lisää jatkossakin. Tää ei ollut sitten viimeinen video, että jos teillä tuntuu siltä, että ette jaksa näitä, niin heitäkää tämän puhelin seinään. No ei, pitäkää se puhelin teidän kädessä. Vaan vaikka kävelkää pois. Tämän puhelimen ääreltä. Tai sitten vaan laittakaa tämän puhelin pöydälle. Tai menkää pois tästä videosta. No silti. Me palataan vielä tähän videoon näin. Ja sanotaan teille kiitoksia katsomisesta. Ja moikka.